No niin, tervetuloa osuuteen, joka on innostavaa ja sytyttävää visiointia. Ja nyt me eletään noin puolessa välissä meidän strategiakautta. Ja siitä syystä nyt on tarkoituksena vähän katsella meidän strategiaa ehkä uusillakin silmillä, näin kun on 2,5 vuotta mennyt siitä, kun tätä on tehty. Eli jos sä odotit, eli tarkoituksena on vähän käydä eri lailla tätä läpi, eli me kysellään kysymyksiä. Eli jos odotit semmoista kalvosulkeisia 1,5 tuntia, niin ikävä kyllä sellaista ei ole tulossa nyt. Mutta ideana on siis, että me Sansan nuorukaiset, meille on tullut kyselyikä, eli me kysytään tätä konkareilta kysymyksiä ja katsotaan, mitä tästä meillä tulee. Saananko eteenpäin? Eli siinä on Sansan suunta 2016-2020 ja vielä eteenpäin. No niin, eli haluatko Juha sanoa vielä tästä meidän lausekkeesta? Niin, tässä tuolla kalvolla ei nyt, tai seinällä ei nyt näy kyllä meidän visiolauseke, joka piti olla tässä ensimmäisenä, vaan täällä on strategiakauden painotukset esillä. Sitä ei nyt jostain syystä tuossa diasarjassa ole, vaikka se eilen sinne tehtiin. Mutta strategiapainotus, tai tämä visio, siis toisin sanoen visio, siis näkyy siitä, mitä me haluamme tehdä. Pähkinänkuoressa on se, että viedä digitaalisten välineiden avulla evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta sinne, missä sitä ei enää tai vielä tunneta. Kertaan vielä. Digitaalisten välineiden avulla evankeliumi Kristuksesta sinne, missä sitä ei vielä tai enää tunneta. Ja sitten siinä vielä sanotaan, että maantieteellisenä painopisteenä on Aasia ja Lähi-Itä. Tämä on tavallaan pähkinänkuoressa se visiolauseke. Ja sitten tuolla äskeisessä diassa ja kohta näkyvässä diassa esitetyt strategian painotukset ovat tavallaan niitä painotuksia, jotka palvelevat tämän vision toteuttamista. Hyvä. Eli ensimmäisenä painotuksena meillä on siis tämä medialähetystyö synnyttää ja ylläpitää uskoa. Ja käydään aina jokaista kohtaa aina yksi kysymys, eli mennään niin kuin 1, 2, 3, 4 ja sitten mennään vielä 1, jos aika riittää ja eteenpäin. Mutta siis ensimmäinen kysymys olisi, että strategiassa mainitaan, että haluamme myös varustaa ja rohkaista niin sanotuissa suljetuissa maissa eleviä kristittyjä ja luoda seurakuntayhteyttä median välityksellä. Kertokaa jotain konkreettista, että miten media on ollut luomassa seurakuntayhteyttä. Voidaan viitata jo tuohon edelliseen, eli Intian vieraan esitykseen. Siinähän oli juuri tämä radiotyöryhmä, eli tulee tämmöisiä, jossa radiolla tässä muodostetaan tämmöisiä kotiseurakuntia. Ja tämähän on yksi muoto, mikä on ollut jo meillä pitkään, että on tuettu kotiseurakuntia ja nimenomaan sitten tämä meidän on se TVR tai FEPSI tai muu järjestö, jonka kanssa tehdään kumppanuustyötä, niin myöskin organisoi sitä sitten siinä laajemmin, että syntyy paitsi näitä kotiseurakuntia niiden yhteyttä sitten tähän kirkkoon, joka on sillä alueella. Mutta että siinä nimenomaan tällä medialla on siinä mielessä ratkaiseva osuus, että siellä ei ole sitten tätä kasvokkain, ei välttämättä pääse siis pastorit sinne paikan päälle, vaan tuodaan sitten se median keinoin. Evankeliumi. Jatkan tästä Intia-teemasta sen verran, että tässä 30 vuoden yhteistyön aikana on myöskin nähty se ihme, että Intiassa radiotyön seurauksena, siis sen seurauksena, että ihmiset kuuntelevat kristillisiä radio-ohjelmia, syntyi uusia seurakuntia, 1 tai 2 uutta seurakuntaa joka viikko. Ja sen seurauksena myöskin ne Intiassa toimivat kristilliset kirkot vahvistuivat ja yhä vahvistuvat. Mutta nyt, niin kuin kuulimme Augustinin esityksestä, niin kristittyjen elämä on käynyt yhä ahtaammaksi.
Ja sen vuoksi se kylvötyö, jota tehdään nyt median kautta edelleen, on avainasemassa. Ja se on myöskin rohkaisemassa niitä kristittyjä, jotka elävät siellä vaikeissa oloissa. Tämä on totta monissa muissa maissa, ja tähän Petterin kysymykseen oikeastaan muutama esimerkki. Otan niitä eri maista. Irakissa kristillisiä radio-ohjelmia kuuntelevat miehet kirjoittivat kirjeen, jossa he sanoivat, että te olette meidän kirkkomme. Teidän ohjelmienne kautta me saamme yhdessä muiden kristittyjen kanssa ylistää ja kiittää Jumalaa. Samoin Israelissa ortodoksi juutalainen perhe, joka oli kääntynyt kristityksi, koki, että he ovat eristyksissä kaikista muista Jeesukseen uskovista, mutta radion ja myöhemmin myöskin netin ääressä he saivat kokea yhteyttä muiden kristittyjen kanssa, kun he tiesivät samaan aikaan on tuhansia muita kuuntelijoita tai katsojia, ja internetin kautta toki sitten myös vuorovaikutus mahdollista. Lähi-idässä, jos muistatte, kun Egyptissä poltettiin kristillisiä kirkkoja muutama vuosi sitten, Kairossa kokoontui tuhansia ihmisiä yhteiseen rukouskokoukseen. Heitä oli kutsuttu kaikista eri kirkkokunnista. Siellä ainakin 4000 ihmistä yhdessä rukoilivat. Ja Sat7 televisiokanava, meidän yhteistyökumppanimme, taltioi koko sen tilaisuuden, jossa nähtiin, kuinka kristityt eri kirkkokunnista, eri taustoista tulivat yhteen, rukoilivat toistensa puolesta, pyysivät anteeksi myös toisiltaan sitä, että olivat kohdelleet toisia kristittyjä kaltoin. Eivätkä olleet hyväksyneet heitä yhteyteensä. Ja nyt halusivat olla yhtä Kristuksen perhettä heitä kaikkia koskettaneen uhkan edessä. Ja tämä ohjelma, sitä ei televisioitu vain Egyptiin, vaan se näkyi koko Lähi-idässä, siis satoja miljoonia ihmisiä periaatteessa saattoi nähdä tämän kristittyjen todistuksen siitä, mitä rukous ja yhteys voi saada aikaan. Ja vielä lyhyesti. Lähi-idässä myöskin sosiaalinen media, Facebook ja muut kristilliset ryhmät ovat tulleet erityisen tärkeiksi esimerkiksi arabinaisille, jotka ovat alaspainettuja ja ahdistettuja. He ovat kuunnelleet muun muassa Toivoa naisille -ohjelmia siellä ja sen perusteella löytäneet yhteyden paitsi Kristukseen, yhteyden toisiinsa. Ja muodostaneet näitä suljettuja sosiaalisen median ryhmiä, joissa he käyvät keskustelua keskenään ja rohkaisevat toinen toisiaan uskossa. Siellä on maita, joissa tuhannet naiset ovat tässä hommassa mukana. Ja se joukko vain kasvaa. Ja nyt itse asiassa Toivoa naisille -työ, kansainvälinen Toivoa naisille -työ etsii koordinaattoria tälle sosiaalisen median toiminnalle Lähi-itään juuri, jotta voitaisiin vielä paremmin palvella somen kautta näitä naisia. Tällä tavalla yhteys muihin uskoviin syntyy. Ja toki toiveemme on, ja se on myöskin meidän strategisen ajattelun takana, että ihmiset, jotka ensimmäisen kerran kuulevat evankeliumin median kautta, oli sitten radio, televisio, internet, sosiaalinen media, voisivat löytää myöskin elävän seurakuntayhteyden face to face, kasvoista kasvoihin muiden uskovien kanssa. Mutta kaikissa olosuhteissa, niin kuin olemme tänään kuulleet, se ei ole mahdollista. Kiitos, tästä on hyvä siirtyä eteenpäin. Tuohon toiseen kohtaan, eli median mahdollisuuksiin. Sansahan on tunnettu medialähetystyöstä ja aloitti radiolähetyksellä, ja nyt on tullut muitakin medioita mukaan. Mut nyt mainitsitte aika hyvin, että miten ne mahdollisuudet on, mutta mitkä on ne haasteet näillä eri uusilla medioilla? Mitä kehityskohteita löytyy? No ehkä tämä mobiili on tällä hetkellä se, jossa me voimme niin kuin Sansana olla yhteistyökumppaneille antamassa ja virittämässä, että he siirtyisivät myöskin tähän mobiilialustaan ja sen sisällön tuottamiseen. Ja mitä tulee tässä kohta kuulemaan tästä Domini Lifeista, niin myöskin sitä on tarkoitus sitten myöskin eri kielille myöskin ja sitä kautta panostaa. Mä luulen, että se on varmaan, että ehkä tämä, vaikka se radio on yhä edelleen tärkeä, niin
juuri siellä Kaukoidässä, Kiinassa ja siellä Aasiassa, niin kuitenkin nämä mobiilialustajat siltä kautta, sitä kautta tämä somemaailma ja sen saavuttaminen ja siinä edistäminen. Ja tavallaan näiden vanhojen järjestöjenkin myöskin vähän heidän strategiansa uudistamista. Yksi suuri mahdollisuus todella on se, että esimerkiksi internetin käyttäjät, ihan siis tilastojen mukaan, 53% maailman väestöstä on tällä hetkellä jo internet-yhteyden päässä. Eli siis 53%, yli puolella maailman väestöstä on mahdollisuus käyttää internetiä. Sosiaalinen media viime vuosina, siis uudet digitaaliset välineet kasvanut, ja niidenkin käyttäjien osuus maailman väestöstä on 42%. Se kertoo siitä, miten nopeasti mediamaailma muuttuu, ja haaste meille tietenkin on se, että pysytään tässä muutoksessa mukana. Eli voitaisiin paitsi itse ja omassa mielessämme, myöskin meidän yhteistyökumppaneiden kanssa löytää ne parhaat, tarkoituksenmukaisimmat välineet ihmisten tavoittamiseksi evankeliumilla, heidän rohkaisemisekseen uskossaan. Ja sanotaan, että tällaiset suuret kansainväliset kristilliset mediaorganisaatiot, jotka ovat meidän kumppaneitamme, tai joista osa on TVR ja FEBC, SAT7 osittain, ovat kuitenkin rakentaneet toimintansa aika pitkälle tämmöisen perinteisen englanninkielisen termin broadcasting toiminnan varaan, siis radio- ja TV-lähetykset on heidän ydintoimintaansa. Ja joskus me joudumme myöskin ehkä vähän notkeampana kumppanina muistuttamaan heitä, että nyt on tämä digitaalinen aika käsillä, että olisiko syytä harkita myöskin muiden kanavien ja alustojen ja medioiden käyttöä. Mutta sitten toisaalta tässä on erittäin suuret mahdollisuudet, että löydämme yhdessä uusia kanavia ja toisaalta sitten myöskin voimme olla tukemassa kumppaneitamme niiden käytössä. Kiitos. Seuraavana on kumppanin kuunteleminen. Ja kumppanuushan on ihan ehdottoman tärkeää ja erityisesti se, että me kuunnellaan ja halutaan tehdä hyvää yhteistyötä, mutta onko meillä mahdollista siihen, että me voidaan jäädä näiden isojen järjestöjen varjoon? Että tietysti meillä on sanon tärkeää se, että me ollaan siellä taustalla tukemassa näitä rukouksin rahallisesti ja myös tietysti annetaan sitä ohjeistusta ja kerrotaan, miten asioita kannattaa, tuodaan tavallaan Suomesta semmoista ammattitaitoa siihen työhön. Mutta voiko käydä niin, että me jäädään niiden varjoon? Ja onko Sansalla tulevaisuudessa tarkoitusta ruveta vielä tekemään jotain työmuotoa sillä lailla, että se on vain Sansan omaa? Esimerkiksi meillä on ollut RKK ja sitten taas hyvin Sansan alkuvaiheessa taas tehtiin vahvasti radiotyötä, niin kuin joka oli suoraan Sansan omaa. Ja voisiko se myös tuoda Sansaan lisää tunnettavuutta? Joo, tämä kahdella tasolla. Ehkä semmoinen todella kipeäkin kysymys. Siis Sansa täällä Suomessa, sen näkyvyys ja tunnettuisuus. Tässä ihan lähetysihmisten piirissä tietenkin tunnetaan, mutta muuten on todella, todella siis vaikea. Poikkeus on juuri tämä RKK, Radioraamattokoulu. Se on tunnettu ja sitä kautta on Sansa tunnettu. Ja mä luulen, että uusi on tämä Domini Life. Kun se menee läpi, saadaan se, niin se varmasti on uusi sitten se läpilyönti, jolla tulee se tunnettuisuus. Ja kun se saadaan siis myös kansainväliseen levitykseen, niin se on yksi mahdollisuus ainakin saada sitä näkyvyyttä myös paitsi kansallisesti, niin myös kansainvälisesti. Mutta tietenkin pienenä järjestönä me olemme, siellä meidän arvoissa on yhteistyö ja avoimuus, eli me olemme yhteistyökykyisiä ja halutaan kuunnella ja juuri auttaa heitä siinä, mitä me itse osaamme, missä me ollaan parhaita niin kuin siinä mielessä heihin päin. Että mä en ehkä tiedä, että onko sitten itseisarvo sinällään, että meillä olisi joku oma, vaan että me pystyisimme yhdessä saamaan kuitenkin evankeliumia eteenpäin niin, että evankeliumi tulee kuulluksi ja ihmiset löytää Jeesuksen Kristuksen. Puheenjohtaja vastasi jo aika tyhjentävästi tähän. Lähtisin juuri siitä, mitä hän viimeksi sanoi liikkeelle, että jos meidän työmme fokus on kuitenkin se, että ihmiset saavat kuulla evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta,
silloin ei oikeastaan ole väliä sillä, että onko se Sansa-brändin alla tapahtuvaa työtä vai tapahtuuko se vaikka TVR Intian brändin alla tai Sat7 brändin alla tai Far East Broadcasting Companyn brändin alla heidän omilla maantieteellisillä vastuualueillaan. Mutta me haluamme olla mukana siinä työssä tukemassa, ja kun puhutaan nimenomaan tästä kumppanuudesta, niin meidän rooli on toisaalta ollut toki paljolti mahdollistaa se työ hankkimalla Suomesta varoja, lähettämällä täältä työntekijöitä, jotka omalla ammattitaidolla ja osaamisellaan voivat palvella näitä kumppaneita. Mutta sitten myös viime vuosina erityisesti myöskin strategisesti käydä heidän kanssaan keskusteluja siitä, että miten tässä muuttuvassa mediamaailmassa tulisi toimia. Mutta nostamatta tavallaan Sansaa sinänsä esille. Ihan konkreettinen esimerkki, kun Intiassa alkoivat hindinkieliset televisio-ohjelmat, joihin me lähetimme Amarjit ja Marjut Chukin täältä Suomesta niitä ohjelmia tekemään, ja se tapahtui TVR Intian yhteydessä. Ei niissä ohjelmissa lopputeksteissä näkynyt Sansa, vaan niissä ohjelmissa lopputeksteissä näkyi TVR Intia ohjelmien tekijänä. Koska Sansa ei intialaiselle sano yhtään mitään. Mutta täällä Suomessa toki on tärkeää, että me näemme Sansana, joka sitten toteuttaa tätä lähetystehtävää maailmalla kumppaneittensa kanssa. Ja tärkeää on, että me saamme kumppaneiltamme, niin kuin tänäänkin olemme saaneet Intiasta, viestejä siitä, että miten se työ siellä menee eteenpäin. Ja tässä mielessä on tärkeää, että tämä yhteistyö näkyy, mutta se aina pitää olla kirkkaana mielessä meidän päämäärä, että Kristus tulisi tunnetuksi ja ihmiset löytäisivät hänet median kautta. Mutta toki mainitsen ehkä vielä sen tähän liittyen, ja tässä jo puhuttiin ehkä vähän brändistä, niin tämän Domini Lifein puolesta olen erityisen iloinen. Se on selkeästi sansalainen hanke täällä Suomessa ja toivomme, että sen kautta monet ihmiset löytäisivät uudelleen rukouselämän ja myöskin yhteyden toisten kristittyjen kanssa ja seurakuntayhteyttä se vahvistaisi. Säännöllinen Raamatun luku voisi myöskin avautua sitä kautta. Lähetystietous kasvaa ja sitten tietysti siinä pääsee myöskin seuraamaan eri yhteistyötahojen, noin parin kymmenen tahon kristillistä uutisvirtaa ihan päivittäisellä tasolla. Kiitos. Hyvin olette selviytyneet kysymyksistä tähän asti. Katsotaan nyt. Siirrytään seuraavaksi verkostoon ja vapaaehtoisiin. Sansalla on Toivoa naisille -työ, joka on ollut ihan valtavan suosittua. Hirveästi piirejä tulee ja vapaaehtoisia. Pystyisikö tätä työmuotoa jotenkin kopioimaan esim. FEPSin tai Sat7 alaisuuteen Suomessa? Miten saataisiin vapaaehtoisia ja verkostoa vähän Suomessa niihinkin mukaan? Joo, kyllä mä uskoisin, nimenomaan tämä Sat7 olisi varmaan helpoin näistä siinä mielessä, että siihen varmaan saadaan nuoret ja nuoret aikuiset myöskin mukaan. Nythän, jos ajatellaan täällä, niin ei ole siihen omaa työntekijää niin kuin täällä Suomessa, mutta nyt kun tekin lähdette Sat7 yhteyteen, eli siellä tulee tietyssä mielessä kasvot ja sitä on ehkä helpompi markkinoida myöskin, eli saadaan sille oma brändi tavallaan, tämä Sat7, jossa on kuitenkin hyvin monipuolinen tämä, että siellä on lapsille ja aikuisille eri ohjelmaa, eli kyllä sen ympärille saa. Ja miksei myöskin FEPSinkin sitten, kun sinnekin Singaporeen lähtee meitä pariskunta, niin siihenkin tulee kasvot sitten tavallaan. Että kyllä senkin ympärille varmaan, mutta tämä Sat7 tuntuu aika ehkä rohkaisevammalta. Haluatko antaa vielä konkreettisen esimerkin, että miten tämä tapahtuisi? No, se edellyttäisi juuri niin, että muodostetaan Sat7 ryhmiä siis seurakuntiin samalla tavalla kuin tällä hetkellä on seurakunnassa on näitä naisia, toivoa naisille, niin eli entisiä Hanna-piirejä, niin samalla tavalla saat 7 ympärille. Mutta siinä vielä tämä rakenne voisi olla juuri, että se olisi nuorekkaampi. Mä voisin kuvitella sitten vielä nuorekkaampi kuin, en väitä, ettei nuoria ole myöskin täällä Toivoa naisille -ryhmissä, mutta että kyllä se löytyisi varmaan sille paikka.
Petteri esitteli tämän idean muutama päivä sitten meillä yhdessä palaverissa, ja se oli kutkuttava ajatus, että myöskin muut meidän kansainvälisiin yhteistyökumppaneihin liittyvät työmuodot, jos näin voidaan sanoa, voisivat ehkä saada tämmöisiä nimenomaan siihen sitoutuneita ryhmiä liikkeelle täällä Suomessa. Ja sitä täytyy vakavasti miettiä. Se voisi olla innostava uusi alku johonkin, jota me emme vielä tunne. Hyvä, tässä on vielä muutama minuutti aikaa, niin tähän nyt voitaisiin loppuun vielä kysyä tämmöinen kysymys, että nyt kun ollaan tosiaan puolessa välissä strategiakautta, niin jos mietitään nyt hieman tulevaa, niin mikä voisi olla semmoinen asia, mitä nyt ei vielä tässä meidän tässä strategia niin kuin näissä painotuksissa ole, mutta haluaisitte ehdottomasti jo tiedätte, että nyt että haluaisitte sinne seuraavaan strategiaan laittaa. Eikö olisi kummaltakin tämmöinen yksi pointti, minkä haluaisitte siellä nähdä? Ainakin yksi voisi olla, tai uskoisin näin, jos ajattelen nimenomaan meidän tukijoita, siis seurakuntia ja ystäväkuntaa, niin saada se reaaliaikaisemmin tämä palaute, siis se vaikuttavuus sekä yksittäisellä tasolla, mutta ennen muuta myöskin laajemmin, siis sen kielialueen, sen heimon tai kansan alueen, miten radio tai televisio tai internet, mikä mediaväline siinä onkin, mutta että saataisiin sitä, meillä on tutkimustietoa kyllä, mutta että se saataisiin myöskin sinne kentälle, ja koska se palaute on tärkeää sen ymmärtämiseksi, niin kuin tänään on saatu kyllä niin kuin tietoa esimerkiksi Intian kentästä tietyltä alueelta hyvin, mutta että tämän tyyppistä tietoa me tarvittaisiin jatkuvasti sinne tukijoukoille, seurakuntiin, lähetyssihteereille ja muille, jotka sitten levittää sitä, ja lähetysteologeille. Et se on varmaan, ja sitten kotimaassa haaste olisi varmaan nuoret ja nuoret aikuiset. Se on tällä hetkellä meillä ehkä akilleen kantapää, voisi sanoa, koska verrattuna 70-lukuun, 80-lukuun ja vielä 90-luvun puoleen väliin, mutta ehkä sen jälkeen se on johtuen ehkä osittain työntekijä, ettei ole erikoistunut siihen. Ja medialähetysjärjestönä on ehkä myöskin oma probleemi. Mutta siinä auttaisi ymmärtääkseni juuri tämän tyyppisiä, jossa nuoret niitä haastettaisiin sillä, että heille matkoja sinne kentälle. Viikon kahden tämmöisiä mediakursseja tai mediakenttäkokemusta. Tuohon sanon nopeasti vain tämmöisen kommentti, mikä oli lehdessä, että nuoret antavat paljon mieluummin, siis menevät paljon mieluummin laittamaan 20 000 euroa siihen, että pääsevät kokemaan kentälle jotain, kun antavat 20 euroa kolehtisaaviin. Näin varmasti on, ja ajattelen, että yksi asia, joka meillä nyt tässä strategiassa jo on, jota pitäisi ehdottomasti vielä vahvistaa, on se, että saataisiin myöskin tämmöinen työntekijävaihto ja vapaaehtoisten hyödyntäminen, koska meidän ulkomaiset kumppanimme toivovat myöskin vapaaehtoisia työntekijöitä sinne lyhyille jaksoille, tai sitten niin, että voisimme opiskelijoita esimerkiksi lähettää tutustumaan toisaalta, mutta myöskin palvelemaan heitä lyhytaikaisesti. Se on tärkeää. Mutta sitten mä ajattelin myöskin, että meidän pitää yhä selvemmin kokonaisuutena nähdä niin kuin lähetys, no käytän tämmöistä vierasperäistä sanaa kuin paradigman, siis tämän lähetys, maailman lähetyksen tilanteen olennainen muuttuminen. Se liittyy myöskin tähän median kehityksen muutokseen. Nyt evankeliumi kulkee kaikkialta kaikkialle. Ja evankeliumin tarve toisaalta on kaikkialla, myös täällä Suomessa ja Euroopassa. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että ei voida enää puhua vanhaan malliin ulkolähetystyöstä ja työstä täällä Suomessa, vaan lähetyksellä on kutsu, tai lähetyskutsu on meille esitetty niin, että jokainen ihminen saisi kuulla Jeesuksesta, riippumatta siitä, missä hän on. Ja silloin meidän täytyy ajatella myöskin sitä, että strategiassa huomioidaan vielä paremmin tämä kaikkialta kaikkialle ajattelu. Ja toinen on se, että me olisimme yhä herkemmällä korvalla sekä kumppaneittemme suuntaan että jokaisen suomalaisen medialähetystyössä mukana olevan seurakunnan ja kristityn suuntaan siitä, miten he ja miten te ja miten me haluaisimme olla tässä työssä mukana ja parhaiten sitä toteuttaa.
edelleen mä visioin sitä, että kun nyt meidän työmme tuloksena noin evankeliumi on noin 2 miljardin ihmisen ulottuvilla Aasiassa, Afrikassa ja Euroopassa. Uskaltaisinko seuraavalle strategiakaudelle ehdottaa 3 miljardia tavoitteeksi? Kiitos, 4. No niin, nimittäin tuo 2 miljardin tavoite saavutettiin jo vuoden 2015 loppuun mennessä. Ja me olemme siinä tasossa pysyneet, mutta jos Jumala suo ja työn tukijat sallivat, niin me voimme mennä sinne 4 miljardiin. Kiitos rohkaisusta. Ja sitten viimeisenä sanon sen, että meidän tavoitteemme on jo nyt, ja toivomme sen toteutuvan seuraavalla strategiakaudella viimeistään, että jokaisen suomalaisen seurakunnan strategiassa ja lähetysstrategiassa erityisesti otettaisiin huomioon medialähetys, joka mahdollistaa evankeliumin menemisen, niin kuin tänään olemme kuulleet, myös sinne, missä muut keinot ovat jo vaikeita tai kyseenalaisia ja mahdottomia. Media vie evankeliumin kaikkiin kolkkiin maailmassa. Mutta tärkeintä on siis se, että evankeliumi menee, ei se, että media menee. Media on vain väline. Aamen, näin on. Kiitos paljon kattavista vastauksistanne. Ja nyt Satu ottaa tästä kopia, jatketaan.